15-vuotiailla varmaan kympin puustia, kun tämä välillä kun hyppää, niin hyppää kahdesti. Eli vähän on kovaa keliä, mutta mä tuntun, että tämä himmaa nyt hyvää kohin. Pitäis olla ihan hyvää kohti. Tarvitaan aarko menee tuonne. Aarko menee tuonne piiloon. Mutta ei sitten ole niin pienen maihin. Eikä se aarinan lastukin sieltä jo sitten. Mä näin tästä. Mä loppuun kokonaan. Mä loppuun kokonaan tämä kuuli. Sitten tulee saatananmoinen kuuli. Kai. Aina. So baby, we'll be old. Think about the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. So baby, we'll be old. Think about the stories that we could have told. Could have told.